Niin kun näette päät pikkiäisiä. Hiekkalaatikolle mennään. Tuonne noin. Tuonne liitopikalle aika hauska tää auto. No mennään sillä sitten. Oho. Pistetään alas. Ei ku alas. Sit sivulle. Noin. Mennään. Oi. Mitä? Sä menee. Ei tää mene. Oho. Eiköhän ne niinku piti. No. Eihän sille voi. Ei ne. Tehdään uusi. Mulla on vähän nälkä. Tässä ei toimenne. Oho. Vaiva. Pistetään tällä. Ottakas vipu tähän. Sitten sitä painaa, niin se menee toiseen suuntaan. Noniin. Eteenpäin. Oho. Eteenpäin. No. Ei! Vai mitä? Tämän pelin tekijät. Antais minunkin joskus voittaa. Vaihdetaan nuo näihin, kato. Noin. Oho. Mitäs nyt käy? Himmeli näyttää. Hieman, mutta ei anna paljon. Oho, sehän lentää nyt niinku pitää. Ehkä vielä on hiomista tässä. Vai mitä ootte mieltä? Pistäkääpä kommentteihin. Nyt ja tähän pamaus. Tästä oli hauskaa. Näin, että pysyy oossa. Nää pois vaan. Pois! Näin. Ja tuo myös. Nyt tuohon. Noin. Pistetään vaikka sitten vielä. Näin. Noin. Ja. Noin. Oho. Ei se pitänyt heti tuohon. Vasta vähän jälkeen. Ehkä joskus toista sitten. Edelleenkään ei toimi. No, pistetään vaikka näin. Ja uusitus pelaa. Ei sitten. Nää sitten. Toin ja ei kun noin. Oho. Isommat sit. Jos se siitä koostaankin. Ei ainakaan. Mitäs me keksittäis? Aha. Näitä. Hahaha. No. Sitten.
ilmapallojen tilalle. Näytä. Nyt ei mene niinku pitää. Ei. Sitten tuo. Nyt lentää. No näinpä sitten. Tuohon. No voi en halua sanoa mitään. Ylöspäin. Ei sitten. No ainakin liikkuu, siitä ei voi valittaa. Pois nuo. Voi, possu lähti sitten mukana. Ei tuollakaan enää väliä oo. On nyt, ei jaksa enää tätä. Tänne minä. Missing Best Fiends. Want to reach Mount Boom and save our hero's family. Ei, mainoksia. Mökätää. En muista tehneeni tällaista, mutta kokeillaan. Oho. Se menee sinne vielä. Jättilöö. Jätskilää. Tulkaa hakemaan. Yleensä saa ilmasta. Kuule, tuossa on se juttu. Jäätelöjuttu. Oi. Ei mene. Minä taas ootte, että onko mä hyvä pelaaja vai en. Pistäkää kommenttilootaan. Kokeillaan. Movelia. Aha. Ai, no kokeillaan näin sitten. Ja kun näin se toimii hyvin. Mä oon tosissani. H-mobiili nimeltään. Pistetään tollanen. Tuohan nollaset. Eiku tollaset. Ja eteenpäin. Lennetään, ei lennetä enää. Lennettiin. Tähän päätämme tämän iltaisen videon. Nyt on kello 15:36. No hei.